Alussa aloittava yrittäjä on helposti tosi yksin. Kaikki saatava tieto tulee tarpeeseen. Jokamiesluokan startupin viikkokilpailut on auttanut mua haastamaan itseni ihmisenä ja yrittäjänä. Ja samalla on saanut jakaa kokemuksia ja keskustella muiden yrittäjien kanssa. Ja eniten pelotti rahoituksen saaminen ja tietenkin se, että onko oma liikeidea oikeasti toteuttamiskelpoinen. Yrittäjäksi ryhtyminen vaatii hitusen rohkeutta. Varmasti sen verran löytyy kaikilta. Ja tietysti hyvä liikeidean. South Beach Wake vesiurheilukeskus avattiin 3 viikkoa sitten ja hämeenlinnalaiset on ottanut meidät tosi hienosti vastaan. Nyt toivotaan lämmintä ja kaunista kesää.